Pauli on hävinnyt. Minua pelottaa kamalasti ja Tim ulvoo niin omituisesti. Ei, Pauli on mennyt luonnollisille tarpeilleen. Elä ole hädissä. Ei ole, katso. Mitä se on? Verta. Minua pelottaa kamalasti, että Paulille on sattunut jotakin kamalaa. Ole kiltti ja mene etsimään häntä. Minä en voi liikkua. Et voi liikkua? En. Miksi? Minulla on joku kauhea tauti vähän väliä. Tauti? Minulla on joku jäykkä kouristus tai joku. Katso itse. Tuolla. Älä koske, se katkee. Se on iso ja kova. Niin on. Herätetään Dick. Dick, herää. Mitä nyt taas? Pauli on kadonnut. Hänen makupussissaan on verta. Ja Leolla joku kamala Ole kiltti ja mene etsimään Paulia. Kuuletko, miten Tim ulvoo? Moi Anni, hyvä, kyllä minä menisin, mutta en minä uskalla. Et uskalla? En uskalla. Minulla on varmasti jokin inhottava tauti. Minun makupussini on täynnä jotain kiisseliä. Onko sekin verta? Ei. Se on jotain vaaleaa, smegmaa. Sitä pulppua koko ajan lisää. Panettava pussi kiinni. Mitä jos minä vuodan kuiviin? Mitä minä nyt teen? En uskalla mennä yksin pimeään yöhön. Ystävä kullat! Pauli, auttakaa! Mä luulen, että sinä olet kuollut. Minä varmaan kohta kuolenkin. No. Mulla on varmaan joku inhottava paha tauti. No. Joo, mulla tulee verta. Mistä? No täältä. Olenko minä ainoa terve täällä? Tim, oma hauveli. Lohduta minua ja tee samalla lailla kuin teit eilenkin. Tule tänne pussiin. Tule, Tim. Lapset, kertokaa vanhemmillenne seksuaalisesta heräämisestänne ennen kuin se on liian myöhäistä.